No niin, eli katsotaanpa Python ohjelmointikielen perusjuttuja yksinkertaisimmillaan. Eli meillä on tosiaan tämä interaktiivinen ikkuna. Sitten meillä on nyt tässä erillinen kooditiedosto. Tämä täytyy tallentaa johonkin, eli laitetaan se tuonne koodi kautta Python juttuun. Koodi 1.py. Ja nyt voidaan alkaa sitten kirjoittelemaan, eli printillä saatiin tulostettua. Jätettiin sieltä lainausmerkki tietysti pois taktisesti. No nyt tulosti tekstiä. Otetaan vähän isompi fontti samalla. Näkyypi paremmin. No nyt näkyy. Joo, printillä tulostuu tekstiä. Sitten inputilla saatiin kysyttyä tekstiä, sitä johonkin muuttujaa halutaan laittaa. Noin, no nyt kun me laitettiin, että nimesin, niin tämähän on tietysti helpompi nimetä näin. Ja printillä saadaan sitten pilkulla erotettua näitä eri asioita. Voitaisiin jatkaa tähän. Tähän vielä lisää. Eli nyt kun ajetaan tämä, niin tämä ohjelma kysyy nimeä ja tulostaa tekstin. No, sitten kun vielä jatketaan, niin kysytään, että ikää. Ja nyt huomataan, että täällä meillä on ääkirjain. Täällä siis voi olla ääkirjain täällä lainausmerkkien sisäpuolella, mutta sitten tallennetaan muuttujaa ikä. Ja tässä ei nyt sitten äätä ole. Mitä nyt on oikein sekoillen? Siis inputhan tässä piti lukea. Tosiaan se input palauttaa meille merkkijonon, eli toi ikä pitää muuttaa kokonaisluvuksi. Ja se tapahtuu esim. Näin. Nyt voidaan taas tulostaa, että olet ja nyt me voitaisiin sitten laskea, että syntymävuosi on 2015 miinus ika ja sitten laitetaan, että print olet ilmeisesti syntynyt vuonna syntymävuosi. No niin, no katsotaan, miten tämä toimii. Pitääpä paikkansa. Minäpä olen syntynyt 1984. No sitten kysytään joku mitenkäs mä nyt heittäisin tähän. Eli kuinka pitkälle olet hypännyt pituutta. Se saadaan tuohon pituushyppytulokseen. Ja sitten me halutaan kolmiloikka arvaus. Ja se on pituushyppy
hyppytulos kertaa 2. Nyt tää ohjelma ei toimi, kun mä ajan tänne. Tää kaatuu. Itse asiassa se ei kaadu, vaan se antaa väärän tuloksen. Niin meninpäs keulimaan taas. Laitan siihen 6,7 metriä. No se nyt toimi. Piti tota... Olipa nyt taas huonosta ajateltu. Laitetaan nyt ensin tää tulostamaan tänne näin. Eli kolmiloikassa pääsisit ainakin. Pääsisit ehkä. Ja kolmiloikka arvaus metriä. Laitetaanpa uudestaan. Eli tähän mä en kyllä muista, mitä mä oon hypännyt pituutta. Heitä hatusta tuohon tollasen. No nythän se ei pidä alkeunka paikkaansa. Tänne tuli siis merkkijono kertaa 2, koska tätä ei ole muutettu numeroksi. Mä halutaan siitä desimaaliluku, koska tuon luven voi antaa tosiaan desimaalilukuna. Eli nyt +0,12 ja nyt se kertoo, että kolmiloikassa pääsisin ehkä 12,24 metriä. No se on ihan mahdollista, en tiedä. Näinhän tuo saattaa olla. No tässä oli tämä lyhyt opetusvideo, millä me käytettiin printtiä, inputtia, sitten printin sisään laitettiin näitä muuttuja, eli tässä me käytettiin myös muuttujaa. Muutettiin se stringinä inputin palauttama, eli siis merkkiona palauttama muuttuja. Intillä integeriksi, eli kokonaisluvuksi, tulostetaan se numero ulos, sitten tehtiin sillä vähän laskua, eli laskettiin tästä 2015 syntymävuosi. Saatiin tänne syntymävuosi, sitten pituushyppytulos, ja se muutettiin tässä kohtaa nyt sitten kokonaisluvuksi, ja sen, eikö siis tota, desimaaliluvuksi, sen jälkeen kerrottiin se 2:lla, ja tämä kaikki tallennettiin tuohon kolmiloikka-arvaukseen, joka sitten tulostettiin täällä. Tämä oli tällainen lyhyt demo.